Joo, kiitos. Eli katsotaan, tuleeko tämä täältä näkyviin, jos mä laitan nyt tuon diaesityksen jakoon, eli näkyykö tämä nyt sitten kaikille? Ainakin mulle rupesi näkymään. No. Joo, se. Hyvä näin. Niin lähdetään viemään eteenpäin. Eli tosiaan, kun tässä oli tarkoitus webinaarissa puhua sopimuskulttuuriasiasta, niin Mervi otti muuhun yhteyttä, kun meillä oli tällainen pieni verotarkastuskeissi tuossa viime talvena, ja sen kautta näihin valmentajasopimuksiin jouduttiin vielä erityisesti tässä pureutumaan, niin tämä tuli aika hyvään saumaan siinä mielessä tähän, että on nyt aika paljon tietoa tästä aiheesta lisää. Ja mä uskon, että tämän meidän seuran esimerkkikeissin kautta moni muukin seura pystyy sitten tekemään tarvittavia korjauksia omiin valmentajasopimuksiin ja käytänteisiin, miten valmentajien kanssa asioista sovitaan. Mä uskon, että valmentajasopimusten monikirjoisuus on sekä lajin sisällä että eri lajien välillä niin kuin tosi laajaa, että siellä on hyvin erilaisia sopimuksia olemassa, erilaisia käytäntöjä, ja mä uskon, että on niin kuin tosi tärkeää, että tätä pystyttäisiin yhdenmukaistamaan, että nämä toimintamallit, sopimusten sisällöt olisi yhdenmukaisempia. Se on varmasti niin kuin lajille, seuroille, toimijoille, valmentajille, kaikille niin kuin kaikkien etu, että ne on semmoisia sopimuksia, että ne myös sitten verottajan näkökulmasta on päteviä. Ja tämä meidän seuran keissi on aika hyvä esimerkki siitä, että miten näitä samoja verottajan ohjeita ja määräyksiä voi tulkita monella eri tapaa, jopa verottajan omien eri elimien sisällä. Se tulee tuossa kohta esiin. Korostan näin alkuun sitä, että meilläkin seurassa kaikki valmentajasopimukset on lakimiehen tarkistamia tai jopa alun perin lakimiehen tekemiä. Niitä on vuosien varrella muokattu useampaakin kertaa, mutta aina jossain välissä määräajoin on sitten tarkistettu, että se on juridisesti pätevä ja käytetty siihen ihan niin kuin aikaa ja rahaa, että ne olisi niin kuin hyviä sopimuksia. Mutta silti kaikesta tästä huolimatta, niin tämä sopimuksen sisältö johti siihen tässä verotarkastuksessa, että verottajan mielestä kaikki seuran valmentajat oli työsuhteisia seuraan nähden. Eli tässä niin kuin pohjustus ja otetaan tuosta ensimmäinen dia sitten näkyviin, niin mä, ennen kuin menen tuohon verotarkastuskeissiin, niin mä vähän käyn läpi valmentajan asemaa seuroissa ja sitten menen nimenomaan tuohon vapaaehtoisvalmentajaan ensisijaisesti. Eli tietysti seurat itse määrittelee, että minkälaisia valmentajia seurassa on, minkälaisia valmentajasopimuksia tehdään, ja seurahallitus on viime kädessä se taho, joka sen vastuun kantaa. Ja käytännöt tosiaan voi olla hyvin vaihtelevia näissä valmentajasopimuksissa, että miten se seuran sisällä on tehty, seurojen välillä on eroja, mutta seuran sisälläkin voi tosiaan olla eroja, että toisissa joukkueissa tehdään valmentajasopimukset kirjallisesti, joissain suullisesti, ja uskon, että on hyvin niin kuin kirjavaa käytäntöä. Ja lisäksi se sopimuksen sisältö voi seurojen välillä ja jopa seuran sisällä vaihdella runsaasti. Mutta huolimatta siitä, että miten ne sisällöt niissä sopimuksissa on, niin tuohon mä oon yrittänyt kirjata dialle näkyviin niitä rooleja, että millaisissa eri rooleissa valmentaja seurassa voi olla. Eli tietysti tämmöinen satunnainen ei-sitoutunut valmentaja, joka ei saa mitään korvausta, niin se nyt on hyvin yksinkertainen verotuksenkin näkökulmasta, että siinä ei ole mitään ongelmaa, ja tällaisia varmasti seurassakin löytyy. No sitten on vapaaehtoinen valmentaja, joka voi olla sitoutunut sopimuksella tai joko kirjallisella suullisella, mutta toimii puhtaasti talkoohengessä, eli ei ota mitään kulukorvauksia, niin tämmöinen on myöskin tietysti seuran näkökulmasta hyvin helppo käsitellä. No sitten on se vapaaehtoinen valmentaja, joka voi olla nimikkeellä harrastevalmentaja tai joku muu vastaava, mutta kyse on siitä, että se on ei-työsuhteinen valmentaja, ja se saa korkeintaan kulukorvauksia siitä valmentamisesta. Se voi olla suullisella tai kirjallisella sopimuksella seuraan sitoutunut. No monissa seuroissa on varmasti myös ammattivalmentajia työsopimuksella, jotka saavat palkkaa. Eli mä luen nyt kaikki palkkaa saavat valmentajat tähän ammattivalmentajakriteerin alle. Eli riippumatta siitä, että kuinka paljon se valmentaja sitä valmentamista tekee työkseen, mutta se on työsopimus silloin, kun se saa palkkaa. No sitten tietysti seuroissa voi myös olla seuran työntekijöitä, jotka on ihan työsopimuksella seuraan, ja sillä henkilöllä kuuluu sitten työtehtäviin valmennus yhtenä osana siihen sopimukseen. No,
Sitten ensimmäinen kysymys, että minkälaisia valmentajasopimuksia seuran kannattaa tehdä, niin tässä nyt ensin totean, että Salibandyliittohan ei ole linjannut sitä, että minkälaisia sopimuksia suositettaisiin tekemään, eli ei ole mitään valmentajasopimuspohjaa tai ohjeistuksia, minkä mukaan seuraan pitäisi toimia. Olympiakomitea on myös samalla linjalla, eli siellä heiltä taitaa löytyä jonkinlaisia sopimuspohjia, mutta se, että jos mietitään noita edellisessä kohdassa mainittuja eri rooleja, niin kaikkiahan voi Suomessa tehdä ihan vapaasti, että ei ole mitään ohjausta, että minkä tyyppisiä sopimuksia pitäisi tehdä. Toki Salibandyliitto on kannustanut seuroja saamaan lisää palkattua henkilökuntaa, joka tietysti johtaa myös valmennuspuolella siihen ammattivalmentajuuteen, että on enemmän palkattuja valmennuksen ammattilaisia. Ja tässä korostan edelleen, että myöskin seurakenttä ja toimintatavat eri puolilla Suomea voi olla hyvin erityyppisiä, että minkälaisia valmentajasopimuksia seurat on tehnyt ja mitä sitten kannattaa tehdä. Mut korostan sitä, että tietenkin sen lait ja verotukseen liittyvät asiat on kaikille seuroille samat, riippumatta siitä, miten se seura toimii näiden valmentajasopimusten osalta. Eli riippumatta siitä, että onko seuralla ensisijaisesti vain vapaaehtoisvalmentajia vai enemmän palkattua henkilökuntaa tai palkattuja valmentajia, niin laiteverotuksen asiat on silti kaikille samat. Ja tässä kohtaa tulee se tärkein pointti tuohon alkuperäiseen kysymykseen, että minkälaisia valmentajasopimuksia kannattaa tehdä, niin se tärkein pointti, minkä mä näen, on se, että seuran pitää tiedostaa ja selkeästi määritellä, että minkälaisia valmentajasopimuksia seura aikoo tehdä. Että se ei ole semmoinen villilänsi, että siellä sitten jokainen joukkue itse tekee tai ne on hyvin löyhiä ne ohjaukset, vaan että määrittelee selkeästi, että minkä tyyppisiä, missä ikäluokassa päävalmentaja, apuvalmentaja, että on selkeästi määritelty, että minkä tyyppisiä valmennussopimuksia kenellekin tehdään omassa seurassa. Ja se, että jos seura päättää, että meillä toimii vain ammattivalmentajia, että kaikki saavat palkkaa siitä tehtävästä, niin sehän on selkeä valinta sekin. Ja en tiedä, onko Salibandyssä joku seura linjannut suoraan näin, mutta ainakin muissa lajeissa käsittääkseni voisi esimerkkinä sanoa vaikka taitoluistelu taitaa olla sellainen, missä pääsääntöisesti toimitaan työsuhteisten valmentajien kautta. Ja tosiaan hyvä muistaa se, että ammattivalmentajahan voi olla mitä tahansa muutamasta työtunnista täyspäiväiseen valmentajaan. Et ei pidä niin kuin miettiä sitä, että jos haluaa lähteä siihen ammattivalmentajalinjalle, että kaikki on palkattuja, niin sitten se vaan määritellään, että minkä laajuisilla sopimuksilla kukakin valmentaja sitä valmentamista tekee. Ja seuran hallitus sitten viime kädessä vastaa tietysti näistä päätöksistä, että millaisella linjalla oma seura menee. Ja netistähän löytyy näitä monilla seuroilla ja eri lajeilla löytyy näitä valmennussopimuspohjia, mutta niitä kun on käynyt läpi tämänkin prosessin yhteydessä, niin se kirjo on aika laaja ja voin sanoa, että monikaan näistä sopimuksista ei kestäisi verotarkastusta kovin hyvin, että jos niitä sitten tehdään laajallakin mittapuulla, niin ei välttämättä kauhean hyviä siinä näiden ole. No, sitten seuraava kysymys, että kuka sitten on tämä vapaaehtoinen valmentaja? Eli tietysti olennaista on se, että seuran oltava yleishyödyllinen yhdistys, niin kuin tietysti salibandyseurat pääsääntöisesti onkin, että osakeyhtiön muotoisena ei toimita. Mutta vapaaehtoistoimintaa ei ole verolainsäädännössä mitenkään määritelty. Verottajalta löytyy tämmöinen ohjeistus kuin yleishyödyllisen yhteisön vapaaehtoistoiminnan ennakkoperintäkysymykset. Ja tämä dokumentti tai tämä sivusto, joka netistä löytyy, sitä on tietysti verottaja päivittää aina aikaa jo, niin sitä kannattaa seurata säännöllisesti, eli jos se muuttuu, niin ne on silloin sen muutoksen jälkeen ne asiat sitten se, mikä sitä verotusta ohjaa siitä eteenpäin, mitä tämä dokumentti sanoo, mutta tämä sivusto on aika laaja ja pitkä ja osittain vaikeasti tulkittavissa tämän vapaaehtoisuudenkin näkökulmasta, mutta tämä on kuitenkin se, johon verottaja itse tukeutuu siinä kohtaa, kun ne sitä asiaa tulkitsee. Tästä vaikeasti tulkittavuudesta esimerkkinä sanon vaikka sen, että täällä ohjeessa mainitaan, että vapaaehtoistoiminta on esimerkiksi harrastekerhon vetäminen kerran viikossa, että se on vapaaehtoista. No sitten tulee tietysti kysymys, että onko vapaaehtoisuutta edelleen 5 kertaa viikossa kerhon tai jonkun ryhmän tai joukkueen valmentaminen, että onko se vapaaehtoisuutta, jos ne muut kriteerit täyttyy. Että tämmöisiä kysymyksiä tietysti siinä jää ehkä vähän auki, kun sitä dokumenttia lukee. Tai sitten toinen esimerkki, että jos valmentaja sitoutuu koko kaudeksi valmentamaan samaa joukkuetta, eli on säännöllisesti koko kauden sen joukkueen toiminnassa, niin voiko hän olla vapaaehtoinen
kun hän vapaaehtoisesti siihen sitoutuu, mutta kuitenkin on sitoutunut, että siinä tulee just rajaveto, että onko se silloin enää vapaaehtoisuutta, kun sitä ohjetta lukee, niin täyttä varmuutta ehkä ei sen perusteella voi saada. Mut olennaista on se, että vapaaehtoistoiminta perustuu just vapaaehtoisuuteen ja vastikkeettomuuteen. Eli vastikkeettomuus just tarkoittaa sitä, että siitä ei makseta mitään palkkaa tai korvausta. Kuten tuossa seuraavassa kohdassa lukee, että vapaaehtoistoiminta ei ole työ, josta maksetaan sen valmentajasopimuksen, oli suullinen tai kirjallinen, mukaan korvausta työn tekemisestä, ja se korvaus voi olla tavaraa tai jokin muu rahanarvoinen etu. Huomioikaa se, että nyt on eri asia kustannusten korvaus, niihin mä palaan tuossa seuraavassa kohdassa, mutta tässä kohtaa niin kuin muunlainen korvaus, niin se heti aiheuttaa sen, että valmentaja ei voi olla vapaaehtoinen. No, mitä tämmöinen muu korvaus tai rahanarvoinen etu voi olla, niin esimerkiksi rahanarvoiset tavarat, tai jos antaa valmentajan lapsen kausimaksusta alennusta tai valmentajan omasta kausimaksusta, jos on vaikka itsekin pelaa seurassa, niin jos niistä antaa alennusta, niin se on rahanarvoista etua suoraan sille valmentajalle, ja silloin se heti rajaa sen pois, että valmentaja ei voi olla vapaaehtoinen. Tässä verottajan ohjeistuksessa on kuitenkin määritelty moniakin asioita, mitkä ei sitä vapaaehtoisuutta poista, eli esimerkiksi vapaaehtoisvalmentajaa saa kouluttaa, eli erilaisten koulutusmaksujen maksaminen ei muodosta veronalaista etua, seuran yleiset jäsenedut ei aiheuta sitä vapaaehtoistoiminnan poistumista, jos ne liittyy siihen seuran toimintaan, on tavanomaisia muillekin jäsenille. Lisäksi tuolla ohjeessa on lueteltu erilaisia jotain palkitsemisia, puhelinkuluja, tämän tyyppisiä, mitkä ei sitä vapaaehtoisuutta yksinään vielä poista. Niitä löytyy tuolta sivustolta laajasti. Ja sitten on hyvä huomioida sekin, mikä tietysti tuolla sivustolla on, tai ohjeessa on myös mainittu, että kun se valmentaja, vapaaehtoisvalmentaja osallistuu esimerkiksi pelimatkalle ja hänelle maksetaan ruokailu, majoitus ja se kuljetus, niin ne on verovapaita, kun kaikki muut edellytykset siihen vapaaehtoisuuteen täyttyy. No sitten mennään tuohon kustannusten korvaamiseen, eli niihin kulukorvauksiin, mitä varmasti moni vapaaehtoinen valmentaja tai joku muu seuratoimija eri seuroissa saa. Eli varmasti uskon, että teille monelle on tuttu se, että on tämä 3000 euron kilometrikorvauksien yläraja, niin verottomuuden yläraja kalenterivuodessa. Ja sehän tulee tuolta tuloverolain 71 pykälän kolmannesta momentista, missä tästä vapaaehtoisten verottomuudesta säädetään. Eli siellä on lueteltu noin 4 kohtaa, kilometrikorvaukset, päivärahat, julkisen kulkuneuvon kulut ja majoittumiskorvaukset, mitkä on verovapaita, jos se henkilö on tällainen vapaaehtoinen. Lisäksi olennaista on se, että kun se vapaaehtoinen valmentaja tekee niitä kulukorvauslaskuja, niin sen matkalaskun tulee olla asianmukaisesti täytetty. Eli jos se matkalasku on puutteellisesti täytetty, niin silloin se heti aiheuttaa sen, että ne kustannusten korvaamiset on veronalaisia. Eli se on hyvin tiukka ohjeistus verottajalta. Ja olennaista on tietysti se, että nämä matkalaskut ja matkat, mitä se valmentaja laskuttaa, niin ne tulee liittyä siihen yhteisön toimintaan. Eli tuossa on suora lainaus taas tuolta verottajan ohjeesta, että miten se, kun valmentaja on valmentajasopimuksella tiettyyn joukkueeseen, niin silloin se kuuluminen siihen joukkueeseen tarkoittaa sitä toimeksiantoa, kun tuolla tuloverolaissa puhutaan toimeksiannosta ja verottajan ohjeessa puhutaan toimeksiannosta, että se matkan pitää tapahtua yhdistyksen toimeksiannosta, niin käytännössä kuuluminen joukkueeseen ja nämä säännönmukaiset harjoitusohjelmat, niin se on se toimeksianto sille valmentajalle, jolloin hänellä on vapaaehtoisena oikeus niistä laskuttaa verovapaasti näitä kilometrikorvauksia. Eli näillä edellytyksillä, kun kaikki nämä edellytykset täyttyy, niin silloin se valmentaja on vapaaehtoinen, niin hänelle voidaan näitä kustannusten korvauksia maksaa. No sitten tässäkin herää semmoinen kysymys, esimerkiksi voi tulla, että onko verovapaata sitten, jos valmentajalle maksetaan matka jonkun toisen joukkueen tapahtumaan, kun se ei ole sen oman joukkueen toimintaa, eikä se ole hänen valmentajasopimuksessa mainittu, niin kun se ei ole kyse suoraan hänen tehtävästä, niin onko se verovapaata? Tämmöisiä rajavetoja voi tulla eteen, että jos sitä toimeksiantoa ei ole suoraan annettu, että hän vaan sopii vaikka toisen joukkueen valmentajan kanssa, että lähtee sinne avuksi, niin saako hän kulukorvauksia siitä laskuttaa, että tämmöisiä epäselviä tilanteita voi tulla eteen.
Eli kuka ei ole vapaaehtoinen valmentaja? No, niin kuin tuossa aikaisemmin totesin, että jos valmentaja toimii työsuhteessa, eli saa palkkaa siitä valmentamisesta tai muita niitä rahanarvoisia etuja, niin silloin hän ei voi olla vapaaehtoinen valmentaja. Ja tällöin nämä matkakustannusten korvaukset menee ihan samalla tavoin kuin muillekin palkansaajille. Eli jos hän saa jotain rahanarvoista, vaikka sen kausimaksualennuksen, silloin hän on työsuhteinen, ja silloin matkakustannusten korvauksia harjoittelupaikkojen ja kotipelipaikkojen ja kodin välillä ei voi maksaa verovapaasti, koska silloin nämä varsinaiset harjoituspaikat ja kotipelipaikat luetaan varsinaisiksi työpaikoiksi. Niihin kulkemista ei voi maksaa verovapaasti. Tämä on se olennainen huomio, mikä tulee tässä huomioida. Tällöin, kun hän on niin sanottu työsuhteinen eli palkansaaja, niin tämmöisiin ei-vakituisiin työntekemispaikkoihin voi tietenkin maksaa kilometrikorvauksia. Esimerkiksi jos valmentaja joutuu lähtemään vieraspeliin omalla autolla tai jonnekin muualle, mikä ei ole säännönmukainen työntekemispaikka, niin niihin voi tietenkin maksaa kilometrikorvauksia verovapaasti. No, kuka tämän työsuhteen määrittelee? Tietysti lähtökohtaisesti työnantaja eli seura ja työntekijä eli valmentaja, nehän se määrittelee, mutta jossain tilanteessa rajanveto voi olla tulkinnanvarainen. Eli täytyy muistaa kuitenkin, että te ette voi keskenään sopia, että me nyt sovitaan sopimuksessa kirjaamalla jollain yhdellä lauseella, että tämä sopimus ei ole työsuhteinen. Se ei riitä siihen tämmöinen yksittäinen kirjaus, vaan verottaja arvioi sitä tilannetta tosiasiallisten tiedossa olevien seikkojen pohjalta. Ja silloin tietysti ne, mitä sen sopimukseen niin muuten on kirjattu, niin niillä on iso merkitys ja mikä se käytäntö on, miten sen valmentajan kanssa toimitaan seurassa, miten sille maksetaan korvauksia, mitä muita etuja se saa. Niillä on se olennainen merkitys, että jollain yhdellä lauseella sitä ei voi kumota, että jos siinä todetaan, että tämä ei ole työsuhteinen valmentajasopimus, niin se ei vielä riitä. Eli on hyvä huomioida se, että verottaja tekee sen kaikkien niiden seikkojen perusteella sen arvion. Et maalaisjärjellä voisi tietysti ajatella, että jos valmentaja ei saa mitään palkkaa tai palkkiota, ja valmentaja on töissä arkisin tai päivisin vaikka muualla, tulee iltaisin harrastamaan sitä valmentamista, saa siitä kulukorvauksia, niin maalaisjärjellä voisi ajatella, että ei hän ole työsuhteinen, mutta näin se asia ei välttämättä ole, kuten seuraava meidän case-esimerkki tätä asiaa enemmän avaa. Eli mennään sen jälkeen tähän meidän verotarkastuskeissiin. Eli tosiaan viime talvena, tai se oli jo viime vuoden 20 puolella ja sitten nyt 21 alkukeväästä verottaja teki verotarkastuksia useisiin urheiluseuroihin salibändissä. Oli useampia seuroja ja myös muista lajeista on kuulunut, että verotarkastuksia on tehty. Verotarkastuksessa tietysti katsotaan taannehtivaa toimintaa, tarkastaa koko seuran toiminnan. Meidän osalta se oli vuosi 2019, eli verottaja määrittelee, että minkä tilikauden ne ottaa tarkasteluun. Yleensä se on yksi tilikausi, jonka ne tarkastaa, tai yksi kalenterivuosi. Vaikka ne tarkistaa sen koko toiminnan, niin tosiasiallisesti tässä tarkastuksessa, mikä nyt tehtiin, myös muilta seuroilta on kuullut samaa, niin ensisijaisesti he keskittyvät ennakkoperintäasioihin, ja niissäkin nimenomaan näihin matkakustannusten korvauksiin. Eli ne halusivat tarkastaa, että miten ennakonpidätykset on eri asioista maksettu. Sen tarkastuksen aikana tietysti seura saa ohjausta ja neuvontaa, miten tulisi toimia ja miten verottaja asiaa tulkitsee, miten se tulkitsee näitä lakeja ja ohjeistuksia. Mutta kuitenkin on hyvä huomioida, että kun se lopullinen päätös näistä tulee, niin ne menee myös toimeenpanoon välittömästi. Siinä välissä toki annetaan vastine, mutta ainakin näissä viime talven keisseissä, niin sillä vastineella ei hirveästi merkitystä ollut, eli käytännössä verottaja oli sen tulkinnan tehnyt etukäteen, että millä lähdetään eri tilanteissa arvioimaan sitä vapaaehtoisuutta, niin se oli tehty se päätös etukäteen, ja sen jälkeen lopulliset päätökset olivat aika yhdenmukaisia sitten eri seuroilla. Tähän verotarkastuksen päätökseen voi toki hakea oikaisua, ja kohta menen tarkemmin siihen, että mekin ollaan siihen oikaisuun haettu, mutta se käsittelyaika on lähes vuoden, eli tämä kertoo siitä, että prosessi voi olla hyvinkin pitkä. No, miten tässä sitten meidän keississä ne ongelmakohdat, mitkä tuli esiin, niin mä oon tuohon nyt listannut niitä ongelmakohtia, mitä
tuli tiettyjen valmentajien osalta esiin. Eli käytännössä niitä ongelmakohtia oli juuri nämä rahanarvoiset edut, joita tässä tapauksessa verottaja katsoi, että niitä rahanarvoisia etuja oli esimerkiksi se, että valmentaja oli seuran jäsen, ei maksanut se jäsenmaksua, mutta oli silti seuran jäsen. Joillain valmentajilla oli kausikortteja, saivat kausikortteja. Niitä ei kylläkään kovin monella ollut, mutta ne oli myös yhtenä seikkana. Erilaiset asusteet, varusteet, tarvikkeet, mitä valmentaja sai. Valmentajapassi, jonka seura maksoi valmentajien puolesta. Ja sen lisäksi, että valmentajasopimuksen luonne oli hyvin sitova. Eli se edellytti tietysti valmentajan sitoutumista koko kaudeksi, eli määräajaksi. Se edellytti, että valmentaja on läsnä joukkueen tapahtumissa. Ja sitten just se kysymys, että voiko se valmentaja sitä sopimusta purkaa halutessaan, että jos valmentajan elämäntilanne muuttuu, niin pääseekö se siitä eroon. Että vaikka tosiasiallisesti kyllähän me tämmöinen vapaaehtoinen valmentaja olisi päästetty, mutta sopimuksen näkökulmasta se näytti hyvin sitovalta, että se sopimus sitoo sen valmentajan määräajaksi. Ja nämä olivat niitä ongelmakohtia, jotka sitten aiheutti sen, että verottajan mielestä ne ei ole vapaaehtoisia niin kuin kokonaisuutena arvioiden. Eli ei yksittäinen joku tässä lueteltu asia ollut se, joka aiheutti, vaan kokonaisuutena nämä ongelmakohdat aiheutti sen, että verottajan mielestä kyse ei ollut vapaaehtoisvalmentajista, vaan nimenomaan työsopimuksista, vaikka näille valmentajille ei palkka ollut maksettu ollenkaan. Ja tässä kohtaa korostan, että totta kai meillä on ollut koko ajan myös ammattivalmentajille, joilla palkka on maksettu. Ne on ihan oma lukunsa, ne ei kuulu tähän tarkastuksen tähän osa-alueeseen, vaan tämä koski nimenomaan niitä valmentajia, joille oli maksettu vain kulukorvauksia. Eli verottaja tulkitsi, että kaikki valmentajasopimukset on sama asia kuin työsopimus. Ja tässä tarkastuksessa me myös kysyttiin, että jos meillä olisi ollut suullisia sopimuksia, meillä ei sellaisia ollut, eli käytännössä meillä tehtiin kirjalliset sopimukset kaikkien valmentajien kanssa, niin kysyttiin, että jos olisi ollut suullinen sopimus, niin mitä se olisi tarkoittanut, niin käytännössä samoissa olosuhteissa se olisi tulkittu myös työsopimukseksi. Eli jos meillä olisi ollut kirjallisia sopimuksia ja osa suullisia, niin jos se tosiaaliset olosuhteet olisi ollut kaikille valmentajille samat, eli nuo rahanarvoiset edut, valmentajapassin maksaminen ja tämä valmentajasopimuksen sitovuus suullisestikin, niin verottaja sanoi, että lopputulos olisi ollut sama. Toki sitten kysymys on se, että miten se näyttö olisi tapahtunut. Siihen mä en osaa vastata, koska meillä suullisia sopimuksia ei ollut. No, miten asia sitten eteni? Eli tosiaan kun verottaja tulkitsi valmentajat työsuhteisiksi, ne oli verrattavissa palkansaajiin, niin tämähän johti siihen, että käytännössä kun valmentajille oli maksettu kodin ja harjoituspaikkojen välisiä kilometrikorvauksia, niin nämä muuttukin nyt tämän tarkastuksen näkökulmasta tarkastuksen linjauksen takia työpaikan ja kodin välisiksi matkoiksi, jolloin niitä ei voi maksaa verovapaasti. Mahdolliset maksetut päivärahat oli edelleen verovapaita, ja jos nyt oli jotain yksittäisiä muita kilometrikorvauksia, ja ajoliitto selkeästi valmentajasopimuksessa mainittuihin työtehtäviin, niin ne oli verovapaita edelleen, mutta kaikki muu menikin sitten veronalaiseksi. No, seuraamukset siitä päätöksestä oli se, että valmentajille tuli taannehtivasti ennakonpidätyksiä maksettavaksi, eli tietysti suomeksi sanottuna ne on veromätkyjä. Ja samaan aikaan seuralle tuli veron korotukset, viivästyskorot ja työnantajan sivukuluja sitten näistä maksettavaksi. Eli siltä osin, minkä verottaja katsoi veronalaiseksi kilometrikorvaukseksi, siltä osin sitten myös seura joutui tällä lailla maksumieheksi kuin myös nämä valmentajat. Ja se jatko siitä päätöksestä, verotarkastuksen päätöksestä eteenpäin oli myös se, että sitä samaa tulkintaa tuli välittömästi käyttää siitä eteenpäin, että mitään poikkeuksia ei ole. Ja koska se tarkastus koski vuotta 2019, niin myös tämä päätös ohjasi, että vuoden 2020 osalta, joka oli mennyttä aikaa siinä vaiheessa, niin seuran tuli itse oikaista näille samoille valmentajille maksetut kulukorvaukset tulorekisteriin veronalaisiksi, kuten verottaja oli tässä tarkastuspäätöksessä linjannut. Eli käytännössä se lopputuloshan oli se, että verotarkastuksen mukaan seurassa meillä ei voinut olla vapaaehtoisia valmentajia, eli käytännössä kaikki valmentajat, riippumatta siitä, että minkä verran kulukorvauksia olisi maksettu, niin olisi työsuhteisia.
tämä oli se verotarkastuksen niin kuin lopputulema. Me sen verotarkastuksen yhteydessä keskusteltiin tarkastajan kanssa, että minkälainen sit on vapaaehtoinen, että jos täällä aiemmin viittaamassa, niin verottajan ohjeistuksessa puhutaan kuitenkin vapaaehtoisuudesta, niin verotarkastajan määritelmä oli se, että tämmöinen vapaaehtoinen on joka miehen työtä. Se ei saa vaatia minkälaista sitoutumista seuralta, ei pidä olla osaamisvaatimuksia, eli nimenomaan joka miehen työ, että kuka tahansa voisi lähteä valmentamaan, koska tahansa voisi tulla siihen valmentajaksi joukkueeseen ja lopettaa koska tahansa, eli ei voisi sitoa millään tavoin. Tämmöinen voisi olla vapaaehtoinen. Tämä oli se verottajan linjaus siinä tarkastuksen yhteydessä, että vapaaehtoinen on tämmöinen puhdas joka miehen työ, jolloin sehän tarkoittaisi, että käytännössä niin kuin vakavasti juniorijoukkuetta valmentava henkilö ei voisi olla vapaaehtoinen, eikä sille voisi kulukorvauksia maksaa. Että se olisi aina työsuhteinen tai sitten kokonaan talkohengessä valmentava. No, eihän me tähän tyydytty tilanteeseen. Me otettiin Olympiakomitea ja Salibandyliittoon yhteyttä Pekan kanssa, Ilmivalan Pekan kanssa tätä asiaa paljon keskusteltiin. Ja jouduttiin tietysti lakimieskin ottamaan tähän mukaan, koska ei me itse olisi pystytty näitä vastineita ja erilaisia hakemuksia kirjoittamaan, eli tarvittiin myös lakimiespalveluita ja tietysti kustannuksia tästä sitten aiheutui myös siltä osin. Ja yhdessä Olympiakomitean edustajien ja Salibandyliitosta Pekan kanssa päädyttiin siihen, että kahteen eri asiaan, eli me päädyttiin hakemaan tämmöistä ennakkoperinnän ennakkoratkaisupäätöstä, joka on ihan tämmöinen verottajan käytäntö, että voi tämmöisiin epäselviin tulkintoihin hakea ennakkoratkaisupäätöstä. Se on maksullinen ja sitä haetaan määräajaksi ja sen mukaan sitten voi toimia, kun se päätös tulee. Niin päädyttiin hakemaan sitä ja myös päädyttiin hakemaan tätä oikaisua tästä vapaaehtoisvalmentajien verotarkastuksesta. Mutta tämä myös aiheutti sen, että meidän vapaaehtoisvalmentajan asema oli noin 5 kuukautta jäädytettynä, eli toki he valmensivat edelleen viime keväänä, mutta mitään kulukorvauksia me ei uskallettu maksaa. Valmentajille se kerrottiin, että tämä on ihan teidän edun mukaista, että ei kannata nyt lisää maksaa kulukorvauksia ja aiheuttaa ennakonpidätysvelvoitteita, kun me emme tiedä, mikä se lopullinen tilanne tulee olemaan. Eli jäädytettiin se 5 kuukaudeksi tämä kulukorvausten maksu. Ja tosiaan, kun lähdettiin hakemaan tätä ennakkoratkaisua verottajalta, niin tämä tehtiin tosiaan yhteistyössä näiden lakimiehen olympiakomitean ja Tekan kanssa. Ja tehtiin siihen hakemus, jossa tätä vapaaehtoisvalmentajan sopimusta vielä muokattiin vähän pehmeämpään muotoon. Mutta tulee tuossa seuraavalla vielä esimerkki, että mitä se pehmeämpi muoto tarkoittaa. Eli tiettyjä asioita muokattiin vähän toisenlaisiin sanamuotoihin. Eli periaatteessa valmentajan rooli edelleen on ihan sama, mutta halutaan vain sopimuksen kautta näyttää verottajan suuntaankin, että ne tietyt vapaaehtoisuuden elementit täyttyy. Ja tuohon olen kirjannut sen esitetyn kysymyksen, joka verottajalle esitettiin tässä ennakkoratkaisuhakemuksessa. Eli siinähän haettiin tähän kysymykseen vastausta, että voiko näille vapaaehtoisvalmentajille maksaa näitä matkakustannusten korvauksia verovapaasti kodin ja kotihallien välisistä matkoista. Ja tämä olikin sitten se yllättävä käänne tässä koko keississä, että nyt kesällä tuli sitten tämä ennakkopäätös, joka tuli vuosille 2021 ja 2022, eli se on määräaikainen päätös. Ja tämä päätös olikin niin, että meidän ei tarvitse ennakkopidätystä toimittaa, ja nämä vapaaehtoisvalmentajat näissä olosuhteissa tällä valmentajasopimuksella on vapaaehtoisia. Eli tämä on nyt ristiriidassa siihen verotarkastukseen, ja tämä kuvastaa sitä niin kuin sekavuutta tähän tilanteeseen. Ja siinä päätöksessä myös korostettiin sitä, että olennaista on se, että korvaukset perustuu todellisiin matkoihin, ja nämä ennakkoperintäasetuksen 17 pykälässä annetut edellytykset täyttyy. No, tässä sitten mainittu niitä pehmennyksiä, että mitä tähän valmentajasopimukseen tehtiin. Eli tuossa oikeastaan on luetellut meidän valmentajasopimuksesta 4 eri kohtaa. Oli siellä muitakin, mitä muokattiin, mutta 4 semmoista ehkä olennaista. Eli on listannut tuohon sen vanhan kohdan ja miten se on sitten uudessa sopimuksessa kirjattu, niin siinä on tähän jäsenyyteen ja valmentajapelipassiin liittyvä kohta, tähän valmentajan sitoutumiseen, miten se sitoutuu toimintaan, valmentajan poissaoloihin ja sopimuksen purkamiseen liittyviin kohtiin. Mä en nyt ala niitä tässä lukemaan, että halutessaan voin tätä materiaalia kyllä toimittaa muille, pitää en tiedä, miten oli ajatus, että toimitetaanko tämä kaikille tai näin, mutta en nyt rupea näitä lukemaan, mutta nopeasti
tuosta näette, että siinä periaatteessa pehmennettiin sitä sanamuotoa, esimerkiksi jos ottaa tuosta, katsoo just tuota valmentajan poissaolokohtaa vaikka, niin aikaisemmin oli todettu, että tuo valmentajan on ehdottomasti niin kuin vain pakottavasta syystä voitava tai voi olla pois treeneistä, mutta uudessa sopimuksessa todettiin, että valmentaja pyrkii osallistumaan joukkueen tapahtumiin. Ja kyllähän lähtökohta, jos meillä joku valmentaja joukkueeseen lähtee, niin kyllähän se niihin treeneihin lähtökohtaisesti tulee, niin todettiin, että tämmöinen pehmennys ei ole mitenkään ongelma sen valmentamisen osalta. Ja sopimuksen purkamisen osalta sinne tehtiin niin kuin selkeästi pehmennystä, että valmentajalla on henkilökohtaisissa, jos henkilökohtaiset olosuhteet muuttuu, niin hänellä on oikeus sen valmentajasopimus purkaa. Ja näinhän me on tähänkin asti toimittu, mutta se ei ehkä siitä aikaisemmasta valmentajasopimuksen kohdasta tullut niin selkeästi ilmi, koska siellä oli todettu, että vain painavasta syystä voisi sopimuksen purkaa. Ja selkeästi nämä sopimuksen muutokset varmasti oli yksi syy, mikä helpotti sitä ennakkoratkaisupäätöksen positiivisen päätöksen saamista. Lisäksi näiden kustannusten korvausten osalta sitä kohtaa muokattiin jonkun verran, eli tuossa näette sen kohdan, miten se kirjattiin uuteen sopimukseen. Eli siellä edelleen saa olla tämmöinen arvioitu yläraja niille kustannusten korvauksille. Tätä perusteltiin sillä, että kyllähän joukkueiden ja seuran pitää pystyä budjetoimaan, että ne kulukorvaukset ei ylitä jotain tiettyä summaa, niin tämän pystyy kirjaamaan tällä tavoin, kuten tuossa näette, että siinä on arvioitu tietty yläraja ja sen ylimenettävistä matkakustannusten korvauksista on valmentaja sovittava erikseen. Ja korostettu sitä, että se asianmukainen matkalasku on edellytyksenä näille verottomille matkakorvauksille. Tämä ennakkoperintäasetus 17 pykälä, niin se kannattaa lukea, se määrittelee nimenomaan sen matkalaskun sisällön, mitä sen tulee sisältää. No mikä se vapaaehtoisvalmentajien tilanne nyt meidän seurassa on, niin sehän on hämmentävää, että verotarkastuspäätöksen mukaan seuralla ei voi olla vapaaehtoisia valmentajia, ja tämän ennakkoratkaisuhakemuksen päätöksen mukaan seuralla voi olla vapaaehtoisia valmentajia. Eli nämä on nyt ristiriidassa, mutta täytyy muistaa, että verotarkastus koskee kuitenkin taannehtivaa aikaa, jonka takia me toimimme nyt tämän ennakkoratkaisuhakemuksen päätöksen mukaisesti, että tästä eteenpäin tällä uudella valmentajasopimuspohjalla uskallamme tehdä valmentajasopimuksia myös näille vapaaehtoisille. Ja sen päätöksen mukaan me toimitaan, ja tosiaan ollaan haettu oikaisu sitten tähän taannehtivaan päätökseen. Mutta se selviää vasta ensi kesänä, että mitä sitten siitä päätöksestä tuleman pitää. Yhteenvetona sanoisin tähän keissiin liittyen, niin linjatkaa selkeästi omassa seurassanne, millaisia valmentajasopimuksia te haluatte tehdä. Ja kun olette sen linjauksen tehnyt, niin jos te päädytte siihen, että teillä kaikki ei ole palkkaa saavia työsuhteisia ammattivalmentajia, niin jos te päädytte, että teillä on vapaaehtoisvalmentajia, niin varmistakaa ne sopimuspohjat mielellään vaikka lakimiehellä, tai jos Salibändiliitto tässä lähiaikoina sitten tekee myös siihen valmiit pohjat, niin hyödyntäkää niitä, että netistä löytyvät pohjat tällä hetkellä, mitä niitä selailin, niin ei välttämättä kauhean hyviä ole. Siellä on hyvin ristiriitaisia pykäliä, jotka varmasti sitten aiheuttaisi verotuksen näkökulmasta ongelmia, jos niillä menette. Tiedottakaa teidän valmentajille selkeästi, mikä se teidän seuran käytäntö on, että ne tietää, että onko ne työsuhteisia vai ei-työsuhteisia. Huolehtikaa, että matkalaskut täyttää aina ne ennakkoperintäasetuksen vaatimukset, että valmentajat osaa ne täyttää oikein. Ja älkää epäröikö hakea sitä ennakkoratkaisua, jos te koette, että joku kysymys jää teillä epäselväksi, niin se maksaa sen 145 euroa. Toki sitten siinä, jos vaatii lakimiehen tekemään, niin se voi tuoda lisäkustannuksia, mutta jos teillä löytyy oma osaaminen tehdä se, niin se ei kuitenkaan iso kustannus ole, niin sillä te saatte varmuuden siitä, että toimitte turvallisilla vesillä tästä eteenpäin. Et ei kannata odottaa sitä, että verotarkastus tulee kohdalle ja siinä vaiheessa arvioidaan niiden valmentajasopimuksien pätevyyttä. Mä koen, että täällä on niin kuin yhteiskunnallisesti erittäin merkittävä asia, että tuossa keväällä kun Olympiakomitean ja Pekan kanssa tästä asiasta paljon puhuttiin, niin todettiin, että se, että jos nämä verotarkastukset ja ne tulkinnat johtaisi siihen, että vapaaehtoisia valmentajia ei seurassa voi olla, niin sehän nostaisi harrastamisen kustannuksia, jos kaikki valmentajat vähitellen siirtyisi palkansaajiksi. Niin koettiin siinä ja koen itse vahvasti, että täällä on merkittävä merkitys, jonka takia mekin tätä asiaa sitten ajettiin eteenpäin.
No nyt tämän hetken tilanne, että saatiin tämä positiivinen ennakkoratkaisupäätös, niin ollaan tyytyväisiä, että nyt voidaan toimia turvallisilla vesillä tästä eteenpäin, mutta totta kai niin kuin hämmentää tämä ristiriitaisuus ja mielenkiinnolla odotetaan, että mitä vuoden päästä sitten tähän meidän oikaisuvaatimukseen tulee päätös. Jos se oikaisuvaatimus ei mene läpi, niin toki me voitaisiin sitä hallinto-oikeuteen vielä valittaa ja hakea niin kuin siihen taannehtivankin tulkintaan linjausta, mutta täytyy sitä miettiä sitten ensi kesänä, että onko se kannattavaa, koska se vie tietysti resursseja ja siinä on aina oma riskinsä se myös hävitä sitten. Mutta tässä nyt oikeastaan tämä mun esitys tästä aiheesta. Niin kuin huomasitte, niin tämmöinen prosessi voi olla aika sekava ja edelleen osittain sitä onkin. Ja uskon, että erilaisia valmentajasopimuksia löytyy niin laaja-alaisesti eri seuroista, että suosittelen vahvasti kyllä tarkistamaan ne, varsinkin silloin, jos teillä on tämmöisiä kulukorvauksia saavia valmentajia.